Huhhuh. Nyt oli vaikea kysymys. Tulee vähän tänne, ei todellakaan napakkalasta. Mutta mä oon ollut 5,5 vuotta kaupunkiympäristön toimialalla töissä. Ja mä olin sitä ennen yksityisellä konsultilla. Kaupunkiympäristö oli mun asiakkaani. Ja mulla oli semmoinen olo, että mä haluan tulla välillä julkiselle puolelle. Musta tuli esihenkilö silleensä, että mä olin täällä ensin asiantuntijana, joka oli tosi mielenkiintoinen tehtävä. Mutta sitten mä kaipasin sitä, että mä saan olla ihmisten kanssa, mä saan johtaa ihmisiä ja mä saan olla niin osa tiimiä. Ja sitten täällä tarjoutui mahdollisuus päästä sen tiimin esihenkilöksi, jossa olin asiantuntijana. Mun elämässä on ehkä 3 pilaria. Ensimmäinen on perhe ja toinen on työt. Ja sitten 3 on musiikki ja taide. Ja omassa roolissani työt joustaa tosi hyvin. Musta tuntuu, että muhun on sillä tavalla aina luotettu. Ja kyllä mä haluun sitä samaan viedä alaisilleni ja samalla tavalla luottaa heihin. Me ollaan täällä tekemässä työt. Hoidetaan ne hyvin. Ja sitten mulla asialla ei ole niin kauheasti väliä. Se, miten ollaan tai edes mihin aikaan nyt ollaan täällä töissä tai semmoinen niin kuin byrokratia, niin se ei ole niin tärkeää. Semmoinen ehkä, mitä jotenkin ajatteli myyttinä, on, että ihmiset tulee kaupungille ja sitten ne on niin kuin samassa tehtävässä eläkeikään saakka. Todellisuudessa sen 5,5 vuoden aikana, mitä minä olen ollut täällä töissä, niin täällä on aivan valtavasti tullut muutoksia. Tykkään siitä, kun asiat menee eteenpäin. Että me saadaan asioita tehtyä, me saadaan tulosta aikaiseksi. Ja sitten se, että ihmiset voi hyvin. Ihmisillä on mukavaa töissä, me ei puristeta mailasta liian paljon. On semmoinen hyvä henki ja vapautunut ja mukava olla toisten kanssa.